Muualla. Missä tarvit oikein hyvää mies? Tässä on savu. Alatko nää mua? No ootko nää Oulusta? No oon. No alaan mä sitten. Pohjalaiset! Joo! 10 virran maa! Maa ponteva Pohjolan äärillä on, se on entistaistojen tanner. Niin rohkea, reima ja horjumaton, se on muistojen mainio manner. Tämä maa minun mieltäni innosta, se on 10 virran maa. Revon tultasen talvinen taivaas kun pakkanen parhaana läiskää. Ja tunturilaaksojen vuolasku, se kallio seinihin läiskää. Niin mieltäni nostaa ja juhlista tämä 10 virran maa. Mä oon Oulun poliisi. Pelkääkö nää poliisi? No ei pelätä välttämättä, kunnioittaa. Vähän niin kuin vanhempia. Niin kuin ennen vanhaa me kunnioitettiin vanhempia ja opettajia. Samalla tavalla pitäisi pelätä, mutta ei tarvitse pelätä sillä tavalla kuin joulupukilla peljätettiin aikanaan. Mutta kyllä se semmoinen vissi kunnioitus sinänsä saisi olla. Ja nyt kerrotaan sitten vähän oululaisia sanontoja. Oulusta oon ja kehtaa sanoa. Alatko nää mua? Tiedätkö nää nouhauta? Onko nää pöliä? Ainakin ennen vanhaan niin oululaisia pidettiin vähän ölövinä, että ne oli vähän ylpeitä ja varmaan siihen liittyy sellaista tiettyä sellaista oma-arvon tuntoa. Pohjoispohjalainen ihminen on rehtiä, tulevaisuuteen uskova ja yrittelijäs. Ja varmaan täällä pohjoisessa täytyy olla omalla lailla hullukin yrittämään. Pohjoispohjalainen on semmonen, että kun täällä on pimiää, niin se on pimiää. Ja täällä ollaan synkeitä ja välillä maataan. Ja kun on valosaa, niin sitten tehdään enempi ja lähdetään liikkeelle. Ja lestotiolaisuus, sanotaan korpikommunismi aikoinaan, ne eli erittäin vahvasti Oulussa. Siis kaikki erilaiset niin kuin äärimmäissuunnat. Ja kun mä itse en ole edustanut näitä äärimmäisyyssuuntia, niin täytyy sanoa, että jotenkin koki olevansa siellä vähemmistönä. Ihmiset on ystävällisiä, siellä on niin paljon jotenkin tilaa ympärillä ja siinä on se meri, että siellä on hyvä hengittää ja siellä aina tuulee ja jotenkin musta tuntuu, että se ympäristö vaikuttaa myös tosi paljon sitten. Tiedätkö nää know-howta? Voi, mä tiedän vaikka mitä. Kyllä mä melko hyvä siinäkin oon. Se on tämmönen mukava. Mitenkä ensin kertoa? Ystävällinen hymyilee kovasti. Se oululaisen nyt niin kauheasti kehua sillä, kuinka hyvä se on. Eikö me olla, eikö se jo paista kaikille? Oululainen ihminen on semmoinen, että oululaisille on, taitaa olla ihan turha tulla sanomaan, että sä oot ihana tai mahtava tai jotain. Ensin pitää näyttää ihan reilut kasvossa, että turha tulla ylikehuja sanomaan. Kehuja kannattaa aina tietenkin yrittää, mutta että yleensä oululainen ei heti kättäpäivää sano, että joo, oot kiva kaveri, vaan siinä menee muutama aika siihen tutustumiseen. Oulusta on ja kehtaan sanoa, niin kuin ne kehuu jossakin sananlaskussa. Ja ehkä siinä on tämmöinen pohjalainen itteriittoinen peruspiirre kuitenkin olemassa, että mutta ei ollenkaan sitä maata, niin paljon kuin eteläpohjalaisilla on. Kyllä ne on aivan eri rotua. No ollaan varmaan vähän katteellisia hetkittäin, mutta oikeastaan se katteus on ihan hyvä voima, koska sehän pannee yrittämään mitä vaan kahta kauheammin sitten justiinsa elämässä, että periksi ei kukaan anna. Ja tiesitkö nää, että Oulussa on aivan kummia sanoja, kun linja-auto on onnikka ja sateen varjo on
rotuvaarit oli luikkaat ja äiti saattoi sanoa joskus, että hae kaupasta huitua ja varoitteet kaavu rotuvaarille. Ja päälääri piti hakea Porstuasta ja ne on vähän oululaisia sanoja. Oulumurre on hyvin tyypillinen pohjalainen sekamurre. Siinä on 3 tämmöistä oikein vanhaa komponenttia, se on 1000 vuoden ikäistä. Pohjalla on tämä muinaishäme, joka pohjalta kaikki länsimurtit on syntyneet. Ja sitten siinä on ripale lounaissuomalaisuutta ja sitten siinä on ripale karjalaisuutta ja sitten siinä on 4. komponenttina vielä savolaisuutta, joka sitten 1500-luvun jälkeen on tullut aika voimakkaanakin. Hyvin tyypillinen sekamurre. Oulun murteen alue on suunnilleen 20 pitäjää tässä Oulun ympäristössä. Silloin kun minä nuora naissa opiskelin Helsingissä, niin siellä nämä minun opiskelutoverit sanovat aina mulle, kun ne halusi jotakin hauskaa, niin ne sanoi, että puhuppa sitä Oulun murretta. Ja sitten minä puhuin ja kyllä niillä tuntui hauskaa olevan. Että en mä ollenkaan usko, että tämä mitään kaunista murretta on, mutta se on vaan meidän puhetta. Tämä. Meidän puhetta. Sitä joskus saa miettiä, että onko tämä murretta vai mitä tämä oikein on. Katoppa niin tuossa on semmoinen suhteellisen vahva pohja, mutta se ei paina paljon mitään. Sitten kun taas otetaan semmoinen, missä on paksu kumipohja, niin esimerkiksi otetaan tuosta, niin katoppa samantyyppinen, on 3 kertaa painavampi, kenkä siinä on jo kumia sitten. Kyllähän nämä vanhat suola-aitat, niin minusta ne on semmoinen oikein, sanoisiko, suuri kulttuurityö, kun on onnistuttu säästämään. Monissa paikassa ne olisi poltettu ja hävitetty ja tällä tavalla. Tässähän on ehkä vanhinta elävää oululaista kulttuuria siinä mielessä, kun näitähän koko ajan on käytetty. Vanhat tervaporvarit, niin ne katsoo pilven reunalta kyllä hyvin hyvillään tätä hommaa. Nimenomaan vielä, kun tätä ei ole museoitu. Kyllä vielä kun näistä Oulun kirjailijoista puhutaan, niin niitä on kerta kaikkiaan niin paljon, että jos me kyllä lähdetään muistelemaan Siljot ja Koskenniemet ja Hellaakosket ja puhumattakaan tämän päivän. Kyllä. Ojala onnellisia tietenkin, että on sillä tavalla ollut kirjallinen ilmapiiri tässä kaupungissa. On todella. Tämähän on kirjailijoiden kaupunki. Niitä on niin paljon. Sanoppa, kuka se on se hyvin tärkeä oululainen kirjailija. No mä ajattelin, että kun ollaan nyt Eurooppaan menossa, niin sä Rintalan Paavoa ajattelet, kyllä, joka on eurooppalainen kirjailija. Minusta justiinsa tämä on oikea oivallus, kun Rintalan Paavosta puhutaan, että siinä on meillä semmoinen oululainen eurooppalainen kirjailija. Rintalan Paavohan on kyllä kirjoittanut myös hienon kirja, mikä oikeastaan niin kuin meille liminkalaisille varmaan aika paljon selvitti Vilhua ja Vilhon sielunmaisemaa ja tämmöistä elämänkaarta. Se olisi jäänyt aika etäiseksi muuten, että päästiin niin kuin, tavallaan taiteilija sieluelämää kurkistamaan, koska useasti sitä se taiteilija liitää tuolla pilvissä tai sitten on tuolla aivan Helekkarin maaravoissa kuitenkin, että semmoista normaalia tössytyselämää ei luovalla ihmisellä varmaan olekaan. Ja älähän meni niin kovasti. Nyt tuli 100 vuotta Vilho Lammen syntymästä, niin on meillä komia näyttely on tuolla museolla menossa ja tuossahan se museo onkin. Niin. Tässä meillä on se Limingan raitti nyt, mistä me liminkalaista ollaan hirviä ylpeitä, että meillä on säilynyt tämmöinen koskematon raitti ja niin kuin monessa maalaispitäjässä ei eikä kunnassa ole minkään näköistä. Petteri von Paakki, meidän hullujen huoneen ylilääkärin poika. Nuorena niin justi. Nuorena koulupoikana jo aloitti sitä elokuvan seuraamista ja istui siellä jossakin pöydässä aina Anttelin kahvilassa. Ja sillä oli kynä ja paperia matkassa ja se teki jostakin elokuvasta. Sanoi, että hän on justiinsa käynyt kinossa taikka missä olin käynyt katsomassa ja Täheessä ja Hoviisa. Ja että nyt hän on tekemässä arvostelua siitä ja
ei oikein osannut silloin arvata vielä, että siinä tulee elämää suurempi juttu tästä asiasta. Tiedätkö nää, kuka me ollaan unohdettu? No Mara. No Herkiämätön, niin. kun Oulussa käynyt koulua. Lise jo näkyy justiinsa tuossa toisella puolella ja Maraa unohdettu. Martti Ahtisaari asui Oulussa ollessaan 50-luvun lopulla ja 60-luvun alussa tässä kasarmialueella olevassa talossa. Hän on elänyt hyvin merkityksellisen osan elämästään juuri Oulussa. Mistä nää tiedät, että se Mara on ollut täällä kesävänskänä? Tiedän siitä, kun se on ollut. Joo. Marahan on Ressupattu-kerhon kunniajäsen ja oikein siellä kerho on kerran käynyt siellä hänen kotonaankin, että hän on kyllä koulussa käynyt Oulun Lyseon poikia ja siellä opettajan valmistuslaitoksella, kyllä minusta hänessä on ihan kunnon oululaisia piirteitä. Me ollaan tämä seura perustettu sen takia, että tietenkin se osittain sitä varten, että se olisi tämmöinen vastaisku Savon mafian levittäytymistä vastaan. Mutta ennen kaikkea myös sen takia, että me voitaisiin ylläpitää Oulun murretta. Siinä on pääsyvaatimuksena se, että kaikki ne, jotka on ajaneet Tuiran silloilla kylmällä ilmalla, huonolla Volvolla, niin pääsee siihen. Tai sitten toinen, että on nähnyt sen, tai muistaa sen typen räjäyksen. Läski ensiksi ruskistetaan ja sitten otetaan maku. Sitten pannaan sinne vetteen kiehumaan, lillumaan potut ja päälle nakataan veripalttu. Ja veripalttu on tehty sitä ihan eläimen verestä. Sitten tehty tommoista, se on niinku semmoista leipää, semmoista jankkia jännää ja se vähän murenee tuonne sekkaan. Hyvä. Kyllä Oulussa syvää Lassi lohta. No niin. Meillä ainakin. Kyllä. Ja sehän on se perinteinen oululainen lohja. Tuosta henkilökunnan pöytä. Eikö tänään tarvi syökkää rössöpottua? Ei. Se oli niitä entisajan juttuja, että yhtenä päivänä viikosta piti olla muutakin ruokaa kuin lohta, mutta nyt teillä on joka päivä lohta. Tiesitkö nää, että Oulussa on aivan kummia sanoja? Kun katsoa jotakin on vahata ja alakko nää mua on rakkautta. Niin, se laitettiin, keskelle Oulua laitettiin. Ei ole korttikaari, vaan oikea rotuaari. Oli ne saksalaiset, oli hirveän suuri varuskunta saksalaisia. Ja kaksikin varuskuntaa oli, toinen oli ihan tuossa Pyyköselän päässä lähellä. Siellä oli joku panssarin torjuntapataljoona ja sitten sillä Iskossa, mihinkä ne rakensi upseerikerhot ja kaikki. Siellä oli hyvin suuri parakkikylä ja ampumaradat ja kaikki. Se on semmoinen Tuiran paloaseman edessä, jonka aikanaan ovat saksalaiset rakennuttaneet venäläisillä sotavangeilla vuonna 1942. Tämä on toiminut aikanaan upseerikerhona ja tässä on ollut elokuvateatteri samassa yhteydessä. Oulun poikain suhteesta ajan suureen ihanteeseen sotaan ja sen edustajiin saksalaisen vuoristoarmeijan alppijääkäreihin. Immu, Pate, Matti, Urkki ja Jake. Uutta sukupolvea, jonka kuoriutuminen lapsenkengistä aikamiehiksi oli tapahtuva 1940-luvulla. Me juostiin niiden perässä ja huuattiin, että haapensii pom pom ja karamelleja, kun ei nähnyt milloinkaan missään. Ja sitten niillä saattoi olla, että niillä oli jotakin pikku asiaa kemikaalikauppaankin, mitä ne itse kehanneen mennä ostamaan kemikaalikaupasta. Niin me käytiin sitten asialla niiden puolesta ja taas
saatiin karamelleja, tai joskus ne antoi tupakka-askinkin, vaikka ei poltettukaan vielä silloin, mutta siinä niiden perässä roikuttiin. Meillä oli kellarissa kylmää limunaatia. Me tehtiin bisnistä siinä sitten. Myytiin, se teki aina tauon tämä joukkueen johtaja, joka rattasti hevosella, muuten se pani tauolle siihen meidän kartanolle sen joukkueen. Ja me sitten kylmää limunaatia myytiin niille ja se kävi kauppa hyvin siinä hommassa. Ei sakemanni kauan uraa kahvijuontiin. Oi, räkää, Tuiran tollot on samalla asialla. Ei tästä tuu mitään, jos noikit tulee. Ei meitä silloin liian paljon. Tulokaa, pojat. Hei jätkät, mitäs te täällä maleksitte? Sanoko joku jotakin? Alkakaa naputtaa, toi on meidän apaja. Vettä keksittiin ennen. Häh? Onko toi paritsa ja omaisuutta? Onko teillä taistusta siitä? No eihän me voida kaikki samaa paria kytätä, meitä on liian paljon. Ne onkin, sen takia meitä ei otetakaan mukaan. Mikä jo iltapotalle? Me ei lähetä, mutta te lähette. Liekää jos uskallatta joipparit. Tai muuten tulee täältä. Siinä koirala. Kyllä se Rintalan poikien kuvaus, se on Oulun poikien kuvausta. Poikien kieli, se on ihan hyvää oulumurta, eikä ne muuta osanneekaan. Tuttuja Tuiran poikiakin siinä on mukana. Kyllä ne on aivan aito. Kun ne on rauhoitettu, niin ei ne anna hevillä kaatolupia. Ei ne anna. No tällähän sitä on komisteltu. Tämähän se komia on. Omiksi tarpeiksihan ne hylkeet on pyydetty. Niinhän ne. Ja mökit maalattu. Niin. No niin, komistu puolella äijä. Mulla oli hylkeen nahka liivikin, vaan kun minä lahajotin sen yhdelle. Tämmöistä oikein komia selkänahka. Nahat. Ne on Suomen rannikon hylkeet pääosin nytkin täällä Perämerellä kaikki. Niin ne reppii meidän lohipyvykset ja verkot ja niitä on liian paljon nyt. Sehän on parasta elämää, mitä voi olla, kalastajan elämä. Ne tämmöiset pienet huonot puolet, niin ne jää kuitenkin. Siinä on niin paljon sitten niitä hyviä puolia, jotka voittaa. Kyllä se aina lussan puolelle jää. 14 karjatillaa on, jotka tuottaa enää sintua. Tässä kylässä ennen oli 450 niitä. Saatti olla useampikin, mutta niin nyt. Ja ne kun loppuu ja EU-tuki kun loppuu niiltä, niin lappuluukulle koko saarelle. Pikkilanka-aita korkea ympärillä istuttaa karhuja. Kun Suomi oli liittymässä EU-hun, niin me sanottiin, että me ei liity siihen. Ja me ollaan tämmöinen itsenäinen saarivaltio, niin annettaisiin meille se vapaus, että ei me ei olekaan liitytty siihen, että annettaisiin meidän elää täällä niin omissa olloissa. Ja se on tämä yleismaailmallinen tilanne, että pienkalastus jää väkistenkin niin aina tuommoisen isomman pyynnin jalkoihin. Ja sitten kun kalastus menee, että se ei enää kannata, niin me muutama Helsinkiin ja rupeamme sitten salakuljettajaksi. No minä oon Pärnin muori. Pärnin muoriksi sanoo pojatkin kaikki. Joo. Aatele ja minä sun iäsä erehyn, kun minä sanoin, no että niin. 82 vuotta. Suo anteeksi. Minä olen 92 vuotta vanha ja kotona olen ollut ja Roodoksellakin on käynyt. Mutta oot sinä äkäinen kuin tätä käsin kuottele. No enkä oo äkäinen, vaan pakko kai se on jotakin tehdä. Ei sitä joutilana voi olla. Ei missä. Ja kuinka minä ompelin koko kylälle vihkivaatteita. No häällä ningitkin, niin minä muista, kun ne on jokaiselle melkein. Ne on vähän, että Sylvillekin tehnyt kuule. Enkä muista vähäkään.
Sille Havanan sylville, niin. Niin. Ja Joo. aina kun sai joku parempaa vaatetta, niin lilliä hajettiin Voi ompeliin. ja kyllähän minä tein. Voi että minä ompelin. Minä olin, ne sanoi mua kylän parraksi raatariksi. No olikin kai Joo, sinä. en. Tauno teki venneitä ja Niin, Lilja sit- ompeli. Joo, ja sitten oli meidän elämästä veneen tevosta. Joo, Haavistollekin tehtiin rovi ja vietiin Helsinkiin. Ja, niin. Joo, Taunon tekemällä veneellä ei ole kukaan haukku. Ei. Se oli kyllä, kun se teki merimallisia. Niin, ne se- venneet, niin. niin se teki. Se ei ollut merisika, niin kuin Ei. ne sanoi, että se on merisika, Ei. joka menee räiskä sisälle. Niin semmoinen vene. Ja sitten siihen pantiin vielä näin korkea se räiskellista, mutta nyt ei nykyään ole pantu ennen. Eikö se tehnyt joka vuosi veneen Tauno, vai useamman? Voi, se teki vakituisesti sitä. Ja minä oon höylännyt sen kanssa lauat ensimmäiset. No vai eikö sinäkin ollut mallina Taunolla monta kertaa, kun se, minä muistan, kun se ilivehti Tauno, että veneen, se teki tasaperäveneen. Niin. Että peilimalli on Liljasta. Oli sekin aika. Naapuri. Voi et. Kato, minä pajon päällärin, kun ei enää maitopäälläriä tarvitse, niin se on kerää. Ja tiedätkö? No niin. Toisten Reetu kutoma annettiin Niin, Kekkoselle. ja- Niin. Ja nyt Esterin kutoma annettiin residentti Ahtisaarelle. Niin. Ja ihan se oli komia, sen mittoilla kuottu ihan. Joo. Siksi se on tikkuroju, kun se on tikkuilla kuottu, tämmöisillä tikkuilla. Joo. Ihan, ja pyöriänä tässä ei ole yhtään saumaa. Ja sitten periaatteena on se, että miestä myöti. Niin on. Ja Kyllä joku täällä- sanoi kerran, että kyllä tämä pitäisi heittää Pettoin saareksi ja vielä luotolaiset pois täältä kaikkia. Tänne panna kaikki pevot karhusta lähti. Mä sanoin, joo. Eihän täällä ole ollut paha olla. Ei. Eikä ole Hyvä. mulla. Ja kaikkiaan paras nyt on ollut. Eikö kurkeilla muuten aika hyvä, kun niin se aina se voimakkaus siinä eessä ja sitten, jotka on oikein reporankoja ja väsynyt, niin ne aina vähän pitää. He vähän vaihtaa. Niin, Sitten kun se niin. reporanka Joo, menee se perään. perään, niin saa vähän Vaan niinhän se meidän peesissä. ihmisilläkin. Niin. Vanha aika. Meillä voisi olla kyllä enemmän vielä. Aina kun olisi voimaa, niin se saisi olla peesissä. Niin nythän täällä kuule niitä turisteja alkaa rampata kuule tiesonnalla, että saapa nähdä, että No katoppa tuonnekin niin, rannalle, aivan niin mustana onpa kuule kuule menee. väkiä menee. Onneksi tämähän on tehty. Onhan se hyvä, että ihmiset ne ei- käy täällä, vaan saapa nähdä, että miten ne hanahet sitten, että ei ne ihan vaan lennä aina meidän yli. Kato, kun minä paljalaisliimelläkin näen, että hirveän pitkät on nuo koivet tuolla kokkoralla, eikö kurkilla vielä vieressä? Katoppa hei itse, onko tuo hanahikka? Sulla on se kiikari siinä, niin olisiko? On. Siinähän se hanahi on kuule. No vai ei ole monta. No ei ole, mutta on kuitenkin nyt, että on nähty. Eikö hyvä muuten, mä jo Liminkaan tuli sitä EU-rahaa nyt sitten, niin saatiin tuo tornin käppänä tuonne nyt Niin, sitten. kato. Sielläpä nyt pystyy käymään läpi Suomen ja ulkomaita myöten kattelemassa ja pongailemassa niitä lintusia. Niin, ja katoppa pongailen kuule sitä meidän harvinaisuutta, sitä kultasirkkuakin, mikä tuossa Niin. pöpelikössä. Ootko nää muuten nähnyt sitä? Minä olen kuule nähnyt monta kertaa. Miksi se on niin omituisen värinen ja tuo on niin ruma tuo turpa tuolla? Onko sillä joku tietty tarkoitus? Tämä on villisika ja tämä on kokonaan jalostamaton. Tästä ei ole kehitelty mitään parempaa verisivua, siksi tällä ei ole kinkkuja eikä tällä ei ole oikeastaan muuta isoa kuin pitkät jalat ja iso pää. No minkä luontuinen tuo sika on, kun vähän oikeastaan tärisee jalat, kun tässä nyt näin lähellä on, että jos se hyökkää vaikka päälle. Se on ihan kiltti, niitä ei tarvitse pelätä, kun niillä vaan on ruokaa. Ja silloin kun niillä pienet penikat on, niin silloin antaa niitä olla rauhassa, että silloin ei mene liian lähelle niitä. Niin kuin oikeastaan Niin. aika moni elukka ja ihminenkin puolustaa. Joo, villieläin se haluaa puolustaa omia. Joo. Perillisiään pentuja. Kyllä. Joo. Miltä se Heikki tuo villisianliha maistuu? Se on ihan erilaista kuin tavallisen sianliha ja mullinliha. Se on ihan oma makuisa, se on pehmeämpiä
tiheämpi, syysempi kuin tavallinen sianliha. Kyllä ne voisi olla amerikkalaisetkin ihmeissään, kun pääsisivät joskus katsomaan, että ei voi olla totta, että nämä puhelimet, jotka on täällä meidän kaupassa, itse ne onkin tuommoisesta peräkylästä. Joo, jossa ihmiset villapajat päällä vähän niin kuin toisessa maailmassa käppäilee tuolla. Täällä Suolaajalla. Joo, niin joo. Mitä kummallisempia tekijöitä. Joo. Kyllä kai ne monet on ihmeissään, kun ne tulee tänne jostain Tokion kintsasta, että no niin, jos saa ihmisiä vieressä ja sitten mennään keskelle niin kuin ei mitään. Ja sitten tuolla kun ne on syntynyt, niin siellä ne on vaan syntynyt. Oululainen ylpeys ei ole niin kuin tavallaan semmoista, että sille pitäisi kauheasti saada jostain ulkopuolelta koko ajan niin kuin jotakin palautetta, että kehuja, että onhan tää nyt. Niin kuin jotkut ei kookki mahtava. Joo, melko hyvää. Mä kutsusin sitä semmoiseksi hiljaiseksi voittamiseksi, että ihmiset ei kauheasti niin kuin elämöisi semmoisilla, niin kuin jotkut muut saattaisi niin kuin revitellä kauheastikin, että joku tekee porukkansa kanssa tosi hyvää jutun, jossa on niin kuin aivan älyttömästi säästöjä tai sillä on hirveän iso merkitys, niin sitten kun niiltä kysytään, taisi mennä niin kuin melko hyvin tämä homma, niin no joo, en mä nyt tiedä, me Kaken kanssa vähän tuossa mietittiin, miten se kannattaisi tehdä. Että kokeiltiin, että onnistuisiko se, että kyllä se nyt toimii. Joo, on se, kyllä se vähän parempi on se. Murteet on niin suuri rikkaus, että niitä pitäisi ehdottomasti jokaisen uskaltaa puhua. Ja olla ylpeä siitä omasta murteesta ja kaivaa esiin semmoisia sanoja, mitä esimerkiksi iso-isä on käyttänyt, koska mä oon itse esimerkiksi kirjoittanut listalle ihan siis semmoisia sanoja, mitä mä en halua unohtaa. Muun muassa renttaa, helekku ja tämmöisiä, miten mä oon pienenä nimitelty ja tämmöisiä. Että ne on niin hienoja sanoja ja kannattaa lukea semmoista kirjallisuutta, missä käytetään murretta, koska tämä maailma on muutenkin menossa niin tasapaksuun muottiin, että jos sitä jollakin tavalla pystyy rikkomaan, niin tämä ainakin on yksi hyvä keino. Murteiden hyvyyttä, huonoutta, rummuutta, kauneutta, ei sitä millään voi mitata. Se on itse kullekin aina tietysti oma murre on kaunis ja hyvä. Ja millä sitä sitten mitataan? Mitataanko sitä kauneutta sillä tavalla, että niin kuin karjalan kielessä on, että soinnillisuuksia, madon tyyppiä ja onko se sitten kaunista tai jossakin lounaismurteessa säkätetään kauhean nopeasti loppuheittoineen, sisäheittoineen, Kati Sticknall-tyyppiin, onko se sitten kaunista? Ei sitä voi kielessä, minkälaisilla punnuksilla sitä punnuttaa, minusta ei millään. Olet voiman ja vilkkauden kotimaa, tätä kannaa kaksoisleimaa. Se mieleni toivo ja toinuutta, se antavi intoa reimaa. Oi loistaus voitolle aikojen tulevaisten toivojen kallis maa. Kantuseks est. Smolniis.